Mukavaa vappua Neurofysio Kirjantikista. Nyt jumpataan vähän tuolissa. Ja apuvälineenä on pallo ja mulla on tämmönen vappukoriste eli vappupallo. Ei kun jumpalle. Ja sit lähdetään nostaan palloa eteen ylös. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sitten työnnetään eteen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja uudestaan ylös. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Ja sitten eteen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Sitten hartioiden nosto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja veto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja toinen käsi veto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja hartioiden nosto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja vedot oikein. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja vasen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Ja hartioiden pyöritys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Hyvä, se oli siinä.